Suomen mestari. Tehdä protesti. Morjesta Terve Kallikoski. Terve. Sitä niinku otettiin pojilta päänahkan irti. Joo. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu. Siinä jää niinku MM-kuskit jää niinku ihan ihmettelemään, kun pikkupoika ajelee vähän niinku... Niin. Siellä on ilmeisesti on pientä fanijoukkoa takana ja äitit ja istut on mukana. Ja... Niin. Mitä sanot Suomen rallycrossista tällä hetkellä? No en mä tiedä, taas on ihan mukava ajaa. Mitä meinaat ensi vuonna tehdä? En mä ainakaan lajia meinaa vaihtaa. Onko näin? Oo. Mut päästä armeijasta pois, päästä enemmän reenaamaan, niin nouseeko vauhti ensi vuodelle? Totta kai se nousee. Pikkasen pitää ainakin kristää. Niin. Mitä sanot kanssakilpailijoille tästä viikonlopusta? No oli siisti kisa. Ei ollut mitään päälle. Kellä viimeiset terveiset tästä hommasta? En mä tiedä. Pistin mä JP:lle. Kelle? Pistin mä JP:lle. Kiitoksia. Joo. Suomen mestari. Kyllä. Vaatimatta sanottuna, kyllä. No kyllä, eipä tuohon paljon muuta tiedä. Mä en kyllä ihan eläkkeellä. Meinaa. Onko näin? No. Eläkeläinen. Hieno. Onko se viimeinen päätös vai meinaatko ensi vuonna vielä kuitenkin tulla jatkaa jossain muodossa lajia? Ruuvauksen muodossa luultavasti, mutta ajamisen on tarkoitus lopettaa. Tarkoitus lopettaa? Eli siinä on vielä mä oon aika jästipää. Mä pidän pääni. Niin, mutta jos sanotaan, että tarkoitus lopettaa, kyllä mä lopetan, niin että mulla on siinä nyt on auki vähän asioita, mutta kyllähän nuotten kynnet on pies niinku tähänkin asti. Että ruuvaallahan kaikella asiaa, mutta ajamisen kyllä mä lopetan sen nyt. Se on hieno lopettaa Suomen mestaruutta. Kyllä on, että ei voi muuta. Kukaan muu ei ole 3 Suomen mestaruutta autocrossissa voittanut ja se oli peräkkäin vielä, niin mikä tämä mahtavampi tilaisuus. Hattu pois ja kotiin. Niin, kyllä. Hieno oli katsoa teikälle suorituksia. Siinä oli vauhdikkaita liitoja välillä ja... Aina sattuu ja tapahtuu. No, aina roiskuu kun rapauttaa, näinhän ne sanoo. Kyllä. Kiitoksia työstä mitä teit ja kyllä me ensi vuonna nähdään. Joo, kiitos. Kiitos. No, Mikko Malinen. minä itse. Tää kausi meni tälleen. Tällaista. Miten ensi vuonna? No, lisenssiä ei ole myönnetty vielä, ei tiedä. Saadaanko ensi vuonna ajaa? Mikäs sitä estäisi? No, se on se hallitusneuvos, joka kotona asuu. No kyllähän siihen vie. No kun työ ette on ollut puhumassa. No kyllähän me nyt Mikolle lisenssi saadaan, jos se vaan innostuu ajamaan. Niin, teidän pitää tulla Outokumpuun. No ilman muuta me tullaan koko joukkue. Niin, koko joukkue. Silloin se ei kehtaa sanoa ei. Niin. Ei varmasti, ei. Ja jos kehtaa sanoa ei, niin sitten me kylvetetään se ja sen jälkeen ruvetaan neuvottelemaan. Niin, kyllä. Mitä sanot tästä kaudesta? No, vaihtelevaa, pientä vastoinkäymistä, mutta ihan positiivisesti. Kiva oli ajaa kilpaa ja kiva rakentaa autoa ja saatiin toimivaa peliä. Eikö se ole silloin jo hyvä? Se on hyvä silloin, että saa kehitystä tietyille osa-alueille. Tietyille osa-alueille. Kaus meni läpi, ainut oli Honkajoki, jossa ei saatu ajaa ollenkaan, mutta kaikki muut kisat on ajettu. Kiitoksia kaudesta ja toivotaan Mikko, että sut nähdään ensi vuonnakin. Joo. Kiitos. Se oli tämmönen lauantai tänään ja kyllä MM-sarjan kuljettajana, niin minkälaista tää Suomen rallycrossi on? Sanotaanko, että kyllä täällä saa samalla lailla kilpaa, että on kyllä tiukkaa. Nyt oli taas A-finaalissa hyvä meno päällä kaikilla ja ajettiin rehdisti. Siisti kilpailu oli, ei ollut kolarointeja ja kaikki kävi lisälenkit niin kuin kuulukin ja vauhtia on luokassa aika noussut mun mielestä niin kuin vuosi vuodelta nousee vauhti koko ajan. Joo, ja mun mielestä jopa viime vuoteen verrattuna ne on, että kyllä nyt joutuu rutistaa enemmän kylläkin, että kaverit on pistänyt auton vähän parempaan tikkiin ja Jere on tullut mukaan tuohon kanssa ajamaan ja pitää hyvää vauhtia ja ajoi hienosti tänään. Mitä sanoit Jere Kalliokoskelle tästä viikonlopusta ja kaudesta? Ei, hieno kausi on ollut, että nuori kaveri niin kuin minäkin, niin se on hienoa ja ajanut kyllä hyvän kauden ja onnittelut siitä. Kiitoksia ja mitä meinaat tehdä ensi vuonna? Joo, se jää nähtäväksi. Kyllä
kyllä mä luulen, että nämä Suomen radat saa jäädä ensi kaudella. Jatketaan siellä MM-sarjassa jollain kuviolla. Mutta et tuu näkymään millään tavalla Suomen sarjassa? No se on vaikea sanoa. No ilman muutahan niin, se pitää tulla käymään. Ei kai sitä pääse pois millään, mutta jonkun kilpailun voisi jossain luokassa käydä ajamassa ehkä. Mutta ei, katsotaan nyt, ei ole mitään suunnitelmia. Joo. Kiitoksia ja ensi vuodelle hyvää jatkoa. Joo, kiitos. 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 Meseaki. Joo. Se oli puolen auton mitassa se Suomen mestaruus. Niin, oli tällä kertaa. Tunteet tiedän, itekin urheilulajia harrastanut. Mutta silti täytyy kysyä, miltä nyt tuntuu? Vähän niin ja näin. Enimmäkseen sen niin. Oliko omasta mielestä taktiikka oikein, että ajettiin lisälenkin vasta 3. kierroksella? Oli. Mitä sanoit Jere Kalliokosken suoritukset tänä viikonloppuna? Liian hyvä. Liian hyvä. Liian hyvä. Ei oo muuta sanottavaa. Niin. Hieno suoritus oli siinä mielessä. Mutta mun kannalta niin liian hyvä. Mitä Aki meinaa tehdä ensi vuonna? En tiedä yhtään. Meinaatko vielä lähteä superia ajamaan vai rupeatko himmailemaan? Pakkohan se jotain ajaa, ja jos ei auto, niin naista. Ei kun miten ne sanoo? Ei kun toisinpäin. Niin... Ei muuta kuin hirveän isot onnittelut kaikille teidän tiimiläisille, fanijoukoille, mutta mitali se on... Sekin vai? Ei, niitä vaan on jo hyllyssä. Jo tarpeen. Ensi vuonna sitten kultamitali. Pakkoa kai se jotain semmoista on koittaa. Kysymys kuuluu, että miltä tän tuntuu tää Suomen rallycrossi tällä hetkellä? Taso on aika kova kyllä tuossa SRC-luokassakin, että se tuli pienenä yllätyksenä alkukaudesta, että ne erot on niin pieniä ja pienistä asioista tulee erot. Joo, voitko itse puristamaan tänään koko viikonloppu täysiä? Kyllä koitettiin ajaa se kyllä mitä osattiin ja sen mitä autolla pystyy, että kyllä siihen kovan vastuksen pojat lykkäs, ei voi kieltää. Kuka siinä on, oli niin sanotusti kovin päänahka? Siinä oli kyllä nyt monia, että Helenius ja Kiskola ja Rakkolainen ja siinä oli monta, Lemolan Jussi ja Jensen. Siinä on tosi monta äijää, mikä on jo ihan huippuaikoja. Niin... Mutta Helenius ei päässyt oikeastaan tässä loppuillasta, niin ei päässyt oikeastaan kuin penkan päälle. No juu, se jäi nyt harmittavasti siihen, että olisi hienompi ollut kyllä ajaa sen kanssa rehellisesti kilpaa, mutta se päättynyt sitten tälleen. Mitäs meinaat tehdä ensi vuonna? Toivon mukaan ajetaan kilpaa, että sitä nyt ruvetaan tässä suunnittelemaan sitten. Meinaatko vaihtaa vehkeet sitikkaan vai? Ei, vaihdetaan haalaria vaan. Haalaria vaan, mutta mennään samalla vehkeellä. Vehkeestäkään ei oikein tietoa vielä. Mutta enemmän voimaa ja... Voimaa tarvitsisi olla enemmän. Nopeampi ohjaus. Niin, juurikin niin. Kiitoksia ja me nähdään varmaan ensi vuonna sitten näissä samoissa merkeissä. Kiitoksia. Kiitos kaudesta. Kiitos. JP-rajalla. Sitä on kausi ajettu. Kyllä. Millä tuntuu? Ihan ok, ei se mitään. Kilpaa haettiin loppuun asti. Ja sitten... Mites kävi mitalleiden kanssa? Ei tiedä vielä, mun mielestä 4. Kakkonen. Onko näin? Superfinaalissa oli Toni Kuhanen. Mitä parannuksia tehdään ensi kaudelle? Vähän autoa kevennetään ja Miestä lihotetaan. Voittajaksi selviytyi Henkka Haapamäki. Paino pysyy samana. Kyllä. Olet kuitenkin ensi vuonna viivalla. Joo, kyllä. Ilman muuta. Kyllä. Varmaan 2 autolla. Kiitoksia ja ensi vuonna nähdään. Kyllä, kiitti. On vähän vaikeuksia saada. Lautamäki. Tuolta niin sitä autoa tuolta niin pitää odotella. Sitä oltiin niinku A-finaalissa. Ei oltu. Eikö oltu? Ei oltu. B-ssä jälleen. Miten kommentoit tän kauden, mikä on nyt tällä hetkellä takana? Perseellensä meni, niin mihinkä päin sä oot menossa? Perseelleen meni? Niin on. Minkä takia? No itse mokaalin kaikki homma. Miten ensi vuonna? En tiedä. Tuossa tuli yksi jännä juttu, katsotaan vähän miltä se näyttää. Nähdäänkö Lautamäki vielä viivalla? Kyllä, totta kai. Ja ilman muuta. Ilman muuta. No ensi vuonna nähdään ensimmäisessä SM:ssä ja
katsotaan onko talven aikaa tullut vehkeisiin kehitystä. Näin teemme. Kiitoksia. Kiitos. Kari-Irristä niin kuin päästeltiin tänään aika kovasti rallia. Niin, rallia. Rossia. Onko näin? Mitä ne sanot tästä kaudesta? No parempaa, mutta vähän pitäisi lisää vielä. Nähdäänkö Irri ensi vuonna viivalla? Mistä sitä tietää, mutta yritetään. Kai se on yritetty. Siellä on vielä niinku pikkasen on niinku hampaakolossa. Joo, todella. Mut sehän on loppukaudesta auto on ruvennut kulkemaankin. No kyllä se kulki alkukaudestakin. Niin, mutta nyt on mennyt paremmin aika hyvin. No en mä tiedä, kyllä se meni alkukaudesta. Siinä oli vaan omaa hölmöilyä. Ajoin mä siellä Hyvinkäällä kuitenkin 3. nopeamman ajan. Kyllä se meni sielläkin. No menee sielläkin. Mutta tässä on ollut taas kaiken näköistä. Lautamäki tulee ensi vuonna, Grönholm jää pois. Urassa ensimmäistä kertaa podiumille nousee Jesse Kallio. Mitä meinaat, että kuka siellä on pahin vastustaja ensi vuodelle? No kaikki. Onhan niitä vaikka kuinka monta siellä. Ja toiseksi ajoi Toni Kuhanen. Kovia vastuksia. Ja kuskeja ja autoja. No Irri nähdään ensi vuonna kisoissa, niin kiitoksia tästä kaudesta ja ensi vuonna nähdään. Näin tehdään. Kiitos. Jesse Kallio nyt on näytetty pojille, että kyllä etuvalollakin pärjää. Joo. Meni tosi hienosti. Mitä sanot tästä viikonlopusta? Nyt oli niinku ensimmäinen ongelmaton viikonloppu. Tosi hienosti meni. Mä oon aina kattonut koko kauden viime kaudella vähän katoin, niin äijä vie etuvetosta niinku miehet pitää viekkiä. Joo, kyllä mä oon ikäni melkein etuvetosella. Kolmanneksi ajoi Jesse Ylitalo. Onko ensi vuodelle mitään kehitystä vai mennäänkö samalla vehkeellä vai tuutko ensi vuonna ajamaan vielä? No niin, ei tiedä vielä yhtään. Vai me lähdetäänkö suoraan MM-sarjaan, kun saadaan vähän ovenrakoa kenkään? Podiumille nousee Jesse Ylitalo ja sinne nousee. Onneksi olkoon ja kiitoksia tästä viikonlopusta ja ensi vuonna nähdään. Atromättä. Se oli niinku A-finaali ajettu ja oli ratkaisevassa tekijässä siinä. Ei se mitään, joka laski sen mitä pääsee. Että... Lisäkerrokselta kun olisit mennyt Kalliokoskeen eteen, niin Karttinen olisi ollut mestari. Ei kerinnyt, ei kerinnyt. Kaikki teit kuitenkin. Ainahan sitä voitosta ajetaan, ei siinä mitään. Eikä siinä nyt... Ja sitten SM2. Ehkä siinä... SM2. Ajaa silleen... Kauhavan urheilu. Järkevästi. Leevi Lassila. Mitä sanot Atro, nyt on palkintoja oot käynnissä, niin mitä sanot tästä kaudesta? Se oli kyllä aika todella vaikea, että ja sitten ei oo näin vaikeat kautta ollut kertaakaan aikaisemmin. Valtteri Koski! Vähän oli huonoa säkää ja kaikenlaista, mutta... Kouvolassa moottoririkko ja... Mut siitähän sai vielä uuden moottorin, kun vähän puhaltiin siinä. Siinä kaikenlaista ohjelmaa oli, että oli kyllä tapahtumia paljon kaudella. Autolla oli tänään kyllä hienosti, että hyvin kyllä oli vetoja. Auto toimi hienosti. No niin, sitten annetaan kunnon aplodit. Pitää vähän miettiä mitä tekee. Mitä Atro tekee ensi vuonna? Ei tiedä vielä. Mut oot viivalla kuitenkin ensimmäisessä SM:ssä. En tiedä sitäkään. No oota siellä. Pitää miettiä. Yön yli kun on nukkunut, niin sitten se on Atro vaihtunut se mielipide, että ei tarvitse enää miettiä. Autocrossiluokan Suomen mestari ajoi Kauhavan urheiluautoilijoiden Vesa Puuskamäki. Kiitoksia Atro kaudesta ja kyllä me ensi vuonna nähdään. No, toivotaan. Kiitos. Palkinnot eli SRC-luokan siellä 4-osainen työkalusarja pulttipyssy ja varikko. Autocrossi Suomen mestari. Tulee sitten rakkolaiselle ajelehan varovasti. Eikö oo muuta? Ei. Tässä menee aivan sanattomaksi, aivan loistava. 3 Suomen mestaruutta peräkkäin. Kyllä. Onko nyt semmonen juttu, että siitä me lopetetaan mistä me aloitettiin? No tähän on tarkoitus lopettaa, kyllä.
Mitä meinaat kuitenkin tehdä autojen puolesta ensi vuonna, niin siis mun oma auto on nyt myyty jo, että varmaan tuoda muiden ruuvausha jatkuu muuten ja näin poispäin, mutta itse lopetan ajamisen kyllä. Onneksi olkoon Suomen mestaruudesta ja ensi vuonna nähdään. Kiitos.